everyone, and welcome to lesson number 9. In this lesson, we're going to learn how to talk about your family. So let's start by learning the common family terms. Listen and repeat after me. Perhe. Family. Vanhemmat. Parents. Äiti. Mother. Isä. Father. Sisko. Sister. Veli. Brother. Sisarus. Sibling. Sukulainen. Relative. Vaimo. Wife. Aviomies. Husband. Lapsi. Child. Tytär. Daughter. Poika. Son. Now let's practice the terms in sentences. Listen and repeat. Keitä sinun perheeseen kuuluvat? Who belongs to your family? Perheeseeni kuuluvat isä, äiti ja 2 siskoa. My family consists of father, mother and 2 sisters. Minulla on 1 sisko ja 2 veljeä. I have 1 sister and 2 brothers. Onko sinulla serkkuja? Do you have cousins? Kyllä, minulla on useita serkkuja. Yes, I have multiple cousins. Kuinka monta sisarusta sinulla on? How many siblings do you have? Minulla on 1 sisko ja 2 veljeä. I have 1 sister and 2 brothers. Now, let's put everything we have learned into a conversation. Just listen. Hei Ali, keitä sinun perheeseen kuuluvat? Perheeseeni kuuluvat isä, äiti sekä 1 veli. Lisäksi minulla on useita serkkuja. Kuinka monta serkkua sinulla on? 9. Entä keitä sinun perheeseesi kuuluvat? Minun perheeseeni kuuluvat vanhemmat sekä 2 sisarusta, pikkusisko ja isoveli. Now it's your turn. Pause the video and answer the questions in Finnish. Minun perheeseen kuuluvat vanhemmat ja isoveli. Minulla on 3 veljeä. Minulla ei ole veljeä. Ei, minulla ei ole siskoja. Kyllä, minulla on 1 sisko. Minulla on 6 serkua. Ei, minulla ei ole vaimoa. Kyllä, minulla on aviomies. Kiitos! See you in the next lesson!